Täällä Ben Zyskowicz, eduskunta. Nyt kuulkaa, aloitan kovalla uutisella. Nimittäin, laitan toivoni demareihin. Kuulitte aivan oikein. Laitan toivoni demareihin. Mistä on kyse? Kyse on tietysti Britannian EU-erosta, eli niin sanotusta Brexitistä. Se ei todellakaan ole mikään win-win-tilanne, vaan päinvastoin se on tämmöinen lose-lose-lose-tilanne, eli toisin sanoen Brexit, eli Iso-Britannian EU-ero, mielestäni vahingoittaa Iso-Britanniaa, se vahingoittaa Eurooppaa ja se vahingoittaa Suomea. Kuten on nähty, pääministeri, meillä on huomattavia vaikeuksia saada sovittu sopimus läpi Britannian parlamentissa. Nyt siis laitan toivoni demareihin, eli Britannian demareihin, työväenpuolueeseen. Mikäli Brexit-sopimus ei mene läpi parlamentissa ja mikäli Englannissa ajaudutaan ennenaikaisiin parlamenttivaaleihin, niin minun mielestäni työväenpuolueen kannattaisi ja pitäisi mennä vaaleihin vaatimalla ja lupaamalla, että jos he saavat enemmistön parlamenttiin, he järjestävät uuden kansanäänestyksen Brexitistä. Tämähän olisi täysin legitiimi, oikeutettu tapa päästä uuteen kansanäänestykseen, ja oma toivomukseni tietysti on se, että tuossa toisessa kansanäänestyksessä britit päättäisivät, että eivät sittenkään lähde Euroopan unionista, vaan päinvastoin jäävät siihen. Joku voi tietysti sanoa, että aha, että niin monta kertaa äänestetään, kunnes kansa äänestää eliitin toivomalla tavalla. Olen eri mieltä. Jos kerta työväenpuolue voittaisi vaalit lupaamalla uuden kansanäänestyksen, niin heillä on sekä oikeus että myös velvollisuus sellainen järjestää, ja minä ainakin siis toivon, että silloin Britannia päättäisi jäädä Euroopan unioniin. Ja minä olen Antero Laukkanen, ja olen samaa mieltä. Sitten mulla on myös toinen aihe tänään. Nimittäin tällä viikolla kokoomus julkisti uuden lapsi- ja perhepoliittisen ohjelman. Tähän kannattaa kaikkien tutustua. Tässä ohjelmassa on erittäin vahva panostus laadukkaaseen varhaiskasvatukseen kaikille halukkaille lapsille. Minulle ja minun sukupolveni kokoomuslaisille varhaiskasvatus on uusi ajatus. Meidän aikana puhuttiin päivähoidosta ja ideana oli se, että jotta vanhemmat voivat osallistua työelämään tai opiskella, niin lapset ovat päivähoidossa. Myöhemmin olen ymmärtänyt, että nykyaikaisessa päivähoidossa on itse asiassa kyse nimenomaan laadukkaasta varhaiskasvatuksesta. Useat tutkimukset, kansainväliset tutkimukset osoittavat, että kun halutaan tasoittaa niitä eroja, mitkä ovat lasten lähtökohdissa, tietysti perhetaustasta johtuen, niin nimenomaan panostaminen varhaiskasvatukseen, sen laatuun, on tosi tärkeää. Se on mahdollisuuksien tasa-arvon kannalta tosi tärkeää. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö kotona kasvatetut lapset aivan yhtä lailla pärjäisi elämässään, mutta uskon, että juuri niiden lasten kohdalla, joilla kotona annetut lähtökohdat eivät ole niin hyviä, niin juuri heidän kohdalla osallistuminen varhaiskasvatukseen olisi tärkeää. Kotona kasvatetuista lapsista tulee ilman laadukasta varhaiskasvatustakin ihan kunnon ihmisiä. Olen sitä itsekin eräänlainen esimerkki ja yritän olla kunnon ihminen. Ei muuta tällä kertaa.